Roskapussia käytetään tarpeiden tekemiseen, jotta viemärijärjestelmä ei tukkeutuisi vesi- ja sähkökatkojen aikana, jolloin WC:n vetämistä on syytä välttää. Roskapussi asetetaan WC-pönttöön tiiviisti reunojen ympärille. Voit laittaa roskapussin sisään kuiviketta, WC-paperia, sanomalehtiä, jotain kuivaa. Laita kansi alas, varmista, että pussi on asetettu hyvin WC-pöntön sisään, jonka jälkeen voit tehdä tarpeesi. Tarpeet tehtyä, ota pussi kahvoista ja muodosta tiivis, hyvä solmu, minkä jälkeen voit laittaa pussin vielä toisen roskapussin sisään. Tämän paketin voit pistää suoraan sekajätteisiin. Muista täydentää varoikeboksia uusilla 40 litran roskapusseilla.